Rauhaa kaikille minunkin puolestani ja hyvää tätä sunnuntai-päivää. Minun sanomani tänä päivänä on rohkaisun sana meille kaikille. On totta, että Jumala siunaa meitä hyvillä asioilla, siunaa niillä menestyksen asioilla, siunaa niillä asioilla, joista me todella ollaan kiitollisia Jumalalle. Ja meidän Herramme on uskollinen Jumala. Hänen sanansa pysyy ja ne on kestävät. Ja tänä päivänä minun sydämelläni on ehkä näistä samoista aiheista, mistä on kuultu täällä, mutta vähän toisesta kulmasta. Luen ihan aluksi tähän Jesaja 40, 1, 2 ja 3. Mutta nyt, näin sanoo Herra, joka loi sinut, joka muovasi sinut. Älä pelkää, sillä minä olen sinut lunastanut. Minä olen sinut nimeltä kutsunut. Sinä olet minun. Jos kuljet vetten halki, minä olen sinun kanssasi. Jos virtojen poikki, ne eivät tempaa sinua mukaansa. Jos kuljet tulen läpi, et kärvenny, eikä liekki sinua polta. Sillä minä olen Herra sinun Jumalasi, Israelin pyhä, sinun pelastajasi. Herra johdattaa meidän askeleita. Jokainen päivä on lahja Jumalalta. Jokainen päivä on aarre meille ihmisille. Jokainen helmi siinä helminauhassa, niin kuin äsken laulettiin, on aarre. Herra johdattaa meitä. Jesaja 45, 2 ja 3. Minä kuljen sinun edelläsi ja tasoitan vuorimaat. Minä murran vaskiovet ja lyön rikki rautasalvat. Herra on voimallinen auttaja. Oli meidän elämän tilanteet mitkä tahansa, hän on voimallinen auttaja. Hän voi murskata vaskikivet ja rikkoa rautasalvat, jotka on meidän elämän tiellä vaikeuksina. Ja jae 3, Jesaja 45. Minä annan sinulle aarteet pimeän peitosta, kalleudet kätköistänsä, jotta tietäisit, että minä olen Herra. Minä, Herra, olen sinut nimeltä kutsunut. Minä, Israelin Jumala. Tästä mun ajatukseni nousi ja mieleeni nousi, että pimeyden ja koetusten kätköt voivat olla meidän elämässä siunauksia. Ne voi olla niitä kiitoksen aiheita silloin, kun me ymmärrämme, että Jumala kuljettaa meitä joskus niin todella outoja polkuja, joskus niitä teitä, joille me emme haluaisi lähteä, mutta niissä poluissa, niillä teillä on ne syvyyden aarteet, ne Jumalan syvyyden syvät aarteet kätkettyinä. Niitä ei opita yliopistoissa, niitä ei opita kirjojen sivuilta, niitä ei opita missään palavereissa eikä neuvotteluissa. Ne opitaan Jumalan pyhän hengen yliopistossa, siellä kantapääkouluissa. Tänä aikana Herra on kokoamassa kansaansa yhteen. Tässä joku aamu mä luin Raamattua ja tunsin, kuinka pyhä henki alkoi puhumaan. Ja Herra sanoi, minun kansani on erilainen kansa. Erilleen otettu. Se on pyhä kansa. Pyhä joukko. Niin kuin Jumala on pyhä. Tämä Jumalan seurakunta, Jumalan kansa, ei mukaudu tämän ajan henkeen.
koska siitä on maksettu kallis hinta. Se on Jeesuksen veren hinta. Ja tämä kansa vaeltaa Jumalan tahdon mukaan. Me ollaan opetuslapsia ja me seurataan Jeesusta. Tuossa Jesaja 45 sanottiin, minä kuljen sinun edelläsi. Minä annan sinulle aarteet pimeän peitosta. Ootko sinä rukoillut sitä, että saisit nähdä Jumalan suuria tekoja? Ootko rukoillut sitä, että herätys tulisi tähän maahan ja meidän seurakuntaan? Että me saataisiin nähdä Jumalan kirkkauden voiman ilmestyvän meidän seurakunnan keskellä ja Jumalan kansan keskellä ja ihan meidän omassa elämässä. Jos oot näin rukoillut, jos oot anonut herätystä, niin tiedätkö, Jumala tahtoo, että sinä opit tuntemaan häntä enemmän. Ja silloin hän vie meitä niihin syviin vesiin, sinne syvyyden aarrekammioihin, sinne niihin lähteisiin, joissa Jumala ja hänen suuruutensa ilmenee. Sä oot varmasti kokenut hetkiä, jolloin sinun elämässäsi on ollut ahdistus niin, että ei kukaan ihminen ole voinut tulla siihen rinnalle. Ei kukaan ihminen ole voinut antaa sinulle sanoja. Sä oot odottanut, että pastori sanoo, vanhemmisto sanoo, joku uskova sanoo jotakin lohdullista, jotakin kannustavaa, jotakin rohkaisevaa. Mutta kukaan ei ole tullut. Ja se on siitä johtuva asia, että Jumala haluaa sinut lähelle itseään. Hän haluaa olla sinun ainoa avun lähde. Hän haluaa olla sinun kaikkesi. Kaikki se, mitä sinun sielus ja henkes janoaa, kaikki se hän haluaa olla sinulle. Ellei nisun jyvä putoa maahan ja kuole, se jää yksin. Joskus meitä vie semmoisia polkuja, joita me ei haluttaisi mennä, niin kuin äsken tuossa sanoin. Mutta me saa mennä näihin elämän kipuihin ja koettelemuksiin yhdessä Herran kanssa. Hän ei jätä meitä, hän ei hylkää meitä, hän ei ole kaukana meistä silloin, kun meillä on ahdistus. Silloin, kun et saa tukea ihmisiltä, et voi turvautua mihinkään muuhun kuin Herraan. Kukaan muu ei voi sinua ymmärtää, koska sinun on opittava Jumalan syvyyden aarteista. Me mielellään etsitään niitä vuoren rinteitä, niitä ihania näköaloja, niitä suuria ja loistavia tilaisuuksia. Mutta joskus on niin, että ne parhaimmat siunaukset saa siellä Jumalan yliopistossa, siellä kantapääkoulussa, jotka käydään läpi henkilökohtaisesti. Koska hän kasvattaa sinua luottamaan häneen. Ja tätä luottamusta me tulevina aikoina me tarvitaan. Me voidaan joutua yksin. Meidät voidaan sulkea ulkopuolelle kaikkien järjestelmien ja systeemien. Meidät voidaan erottaa kaikesta siitä, mikä tässä maailmassa on, näistä avuista ja kaikista näistä, mitä maailmassa menetelmiä on. Meidät voidaan erottaa niistä, mutta Kristuksen rakkaudesta meitä ei voi koskaan kukaan eikä mikään erottaa. Meidät on lunastettu iankaikkista elämää varten. Niin kuin Esa tuossa sanoi ja Timo laulu, että meidän päämääränämme on se Jumalan taivas. Se ihana taivas. Siellä ei ole kyyneleitä, siellä ei ole kipua, siellä ei ole särkyä. Mutta me ollaan vielä matkalla. Se on meidän päämäärä. Se on meidän tavoite. Mutta me ollaan täällä maailmassa vielä matkalla kohti tuota ihanaa luvattua iankaikkista elämää.
Täällä ajassa me koetaan niitä ihmisen kipuja. Täällä me koetaan ihmisen tuskia. Täällä me koetaan sitä, mikä satuttaa. Ja siellä Jumalan kouluissa me opitaan tuntemaan Jumala ja me opitaan tuntemaan Jumalan arvo. Armahtava Jumala. Monta kertaa nämä Jumalan armon sanat on meille, niin kuin ne, ja Jumalan armo sanana on meille vain niin kuin kevyttä tavaraa. Mutta silloin, kun me ollaan näissä pimeyden onkaloissa, pimeyden kätköissä etsimässä sitä aarretta, mikä on Jumalan uskollisuus, Jumalan armo, Jumalan rakkaus, Jumalan hyvyys, uskollinen pyhä Jumala, ne löytyy sieltä. Ja kun me löydetään tämä armo, niin me ollaan armollisempia toinen toisellemme. Minä itse olen joutunut näitä aarrepaketteja avaamaan monta kertaa. Monta kertaa olen huutanut Jumalan eessä. Itkuni itkenyt, taisteluitani taistellut niin kauan, että ei ole enää ollut sanoja. Ei ollut muuta kuin hiljainen hengen huuto Jumalan puoleen. Näitä oli silloin, kun minun poikani hukkuu. Tätä oli silloin, kun minä puolisoni menetin syöpäsairauden tähden. Ja tätä oli silloin, kun minä olin sairaana niin kipeänä, niin tuskissani, että minua liikutettiin pyörätuolilla, olin toisten autettavana. Ja siinä hetkessä, kun se kipu oli kaikista kovinta, kun ei enää ollut apua saatavilla, niin tulee minun vuoteeni vierelle, sinne jalkopäähän istuu ihminen ja sanoo, sinä, joka olet kaiken aikaa saarnannut, että Jumala parantaa, miksi et paranna itseäsi? Mä tunsin, kuinka joku sellainen syvä aukes minun allani. Minä aloin vaipumaan sinne pimeyteen ja mä huusin, Herra, auta minua. Ja tiedätkö, Jumala laski käteensä sinne minun selkäni alle, sinne laskettiin Jumalan kädet. Nuo Jeesuksen arpiset kädet laskettiin sinne minun selkäni alle ja minulle sanottiin, Leena, saatanalla ei ole valtaa mihinkään muuhun, ei sen enempää kuin mitä minä sille annan. Se oli opetus, jonka minä sieltä syvyyden aarrekammioista sain avata. Jumala hallitsee. Jumala tietää sinun elämäsi kuviot. Jumala tietää ne polut, joita sinä tänä päivänä kuljet. Ja vain hänen sallimuksensa yli. Ei mikään valta, ei mikään voima tässä maailmassa mene, eikä ylety, eikä voi rikkoa sitä estettä, jonka Jumala laittaa. Sielun vihollinen on alistettu. Jeesuksen Kristuksen ansion tähden se on alistettu Jumalan vallan alle tänä päivänä. Mä oon kokenut myöskin sellaiset hetket, ja joka on sen kokenut voi tietää, mitä on tuska, kun ihminen loppuun palaa. Kun hän uupuu niin täydellisesti, että hän ei enää jaksa mitään. Ei nouse Raamattu käsiin, ei rukous kohoa, ei kukaan ymmärrä sitä sisäistä tuskaa, sitä sisäistä tyhjyyttä, mikä voi ihmisellä olla, vain Jumala tietää. Ja kun hän sallii tällaiset tilanteet meidän elämässä, silloin me voidaan luottaa siihen, että hän myös nostaa meidät sieltä. Ja minä kyselin Herralta, sitten kun olin jo vähän paremmassa kunnossa, olin pitkällä sairauslomalla, kyseli Herra, minkä tähden sinä sallit minulle vielä tämän? Ja Herra sanoi, minä parannan sinut ja minä tarvitsen sinua, koska näitä ihmisiä,
näitä minun lapsiani, minä lähetän sinun tykösi. Sinä voit auttaa. Minä avasin silloin sen syvyyden aarrepaketin. Ja ellei minä olisi sitä saanut itse henkilökohtaisesti kokea, mitä on loppuun palaaminen, mitä on uupuminen, minä en koskaan voisi tänä päivänä asettua sellaisen ihmisen rinnalle, joka tulee ja sanoo, minä en jaksa. Siinä ei auta, kuulkaa, vaikka me patistetaan, vaikka me komennetaan. Kuule, koita vähän niin kuin terästää itseäsi. Kuule, yritä vielä vähän enemmän. Tällaisella ihmisellä ei ole voimaa. Hän on kaikkensa menettänyt, voimansa menettänyt. Niitä uskotaan meille, jos me on rukoiltu sitä. Herra, mä haluan olla sinun käytössäsi. Herra, mä haluan olla sinun työtoverinasi. Sinä olet antanut Jumalalle luvan kuljettaa sinua Kristuksen jalan jäljissä. Niissä Kristuksen askelissa. Ne ei ole pintaliitoa. Ne ei ole vain sitä, että sinä tunnet Raamatun sanan alusta loppuun. Sä voit mistä kohdasta tahansa heittää jollekin Raamatun lauseen. Se ei ole sitä, vaan se on elämää Kristuksen kanssa. Se on kuolemaa tälle maailmalle, omille tavoitteille ja omille pyyteille. Se on elämää Kristuksen askelissa. Se vie ristille. Sinne, missä meidät uhrataan, missä meidän on ristiin naulittava oma lihamme himoinen ja haluinen. Ja kun se tapahtuu, me saan kokea Jumalan valtava voima. Me saan olla siunauksen kanavina tässä ajassa. Me saan olla tänä pienenä joukkona vimpeliin tuomassa herätyksen. Me saan olla tukemassa toinen toistamme. Me saan kokea Jumalan pyhien yhteyttä, pyhän hengen yhteyttä. Se ei ole sanoja, vaan se koetaan. Sinua rakastetaan, sinut hyväksytään. Se on yhteys, jonka aistii. Ja herätys on ilmapiiri. Taivaallinen pyhän hengen ilmapiiri. Herra on hyvä ja hän rakastaa meitä. Tämä maailma on pimeydessä. Se on täynnä tuskaa ja ahdistusta ja sairautta. Mä ajelin tuossa siskoni luokse tuonne Paalijärvelle ja mä katselin siellä niitä viljavainioita. Mä näin vihreät, osa oli vihreitä, osa vähän jo kellastuneita, osa aivan keltaisia. Viljavainiot kypsyvät korjuuseen, mutta nuo vihreät, nuo, jotka minulle kuvastivat meidän nuoria, meidän lapsia, ne monet alueet niistä oli maahan lyöty. Ne oli lakoontuneet. Ne oli sellaisessa tilanteessa, että minua itketti. Ja tänä päivänä meidän nuoret ja lapset, ajatelkaa tämän myrskyn alla, mikä tässä maailmassa on. Mikälainen epätoivo, ei tulevaisuutta, ei näkökykyä eteenpäin. Siellä on niitä kypsiä tähkiä, joita ei oltu korjattu. Ne tähkät oli taittuneet maata vasten. Myrsky oli painanut ne. Tuuli oli painanut ne sitä maata vasten. Ei ollut korjaajaa. Jumala kutsuu meitä. Kutsuu meitä tänä päivänä. Kutsuu meitä tänä päivänä myöskin sinne, niihin syvyyden aarteiden lähteille, että me voidaan ymmärtää tätä aikaa, missä me eletään, koska me ollaan vielä matkalla. Me ei olla vielä perillä, mutta sinä päivänä, kun me saadaan silmämme tälle ajalle ummistaa, niin silloin me ollaan voittajina. Nyt on työn aika. Ja se ei tarkoita sitä, että kaikki lähtevät tuonne saarnaamaan. Se ei tarkoita sitä, että meillä on antaa aina Raamatun lause, että me sanotaan tehkää parannus, te syntiset kurjat, tehkää parannus. Vaan se on Kristuksen kaltaisuutta, joka opitaan Jumalan yliopistoissa. Siellä kärsimysten koulussa
jossa nisun jyvä putoaa maahan ja se kuolee. Siellä sinä oot suolan rae. Sinä oot valo. Näin sanoo Matteuksen evankeliumin 6. vai 7. luku. Sinä voit sanoa, mikä suola minä olen, mikä valo minä olen. Jeesus sanoi, sinä olet suola tätä mädänäisyyttä vastaan. Sinä olet valo tässä pimeässä ajassa, koska Kristus on sinussa ja Kristus valaisee. Ystävät, tänä päivänä minä toivoisin ja esitänkin tässä, Esa johtaa sitten eteenpäin, mutta kun me täällä ollaan nyt, niin lasketaan kätemme toistemme olkapäälle ja siunataan toistemme matkaa. Siunataan toisia. Me ollaan kaikki tässä maailmassa ja koetaan näitä asioita, näitä kipuja ja tuskia. Herra, teitä jokaista rakkaasti siunatkoon voimallaan, armollaan, hyvyydellä. Hän on sinun kanssasi joka päivä, koska hän sanoo, minä en sinua jätä, minä en sinua hylkää. Minä olen sinun kanssasi. Aamen.